Vaasan SPR-kirppis on monessa mielessä ohittamaton ostospaikka, josta löytyy melkein ihan sitten vaikka mitä, paitsi ei kodin elektroniikkaa. Ja nyt kun 7.10.2011 selvisi maakuntalehti Pohjalaisesta, että Pelastusarmeijan kirpputori, joka on iät ja ajat sijainnut Klemetinkatu 14, joutuu lopettamaan toimintansa ja rakennuksen pitää olla tyhjättynä marraskuun loppuun mennessä kuluvaa vuotta, niin SPR Kirppishän jää hyväntekeväisyyskirppiksenä ainoaksi paikkakunnalla olemassa olevaksi. Saa sitten katsoa, loppuuko tähän lopullisesti Pelastusarmeijan kirppistoiminta Vaasassa vai kehkeytyykö se vielä joskus uusiin uomiin jossain uudessa osoitteessa. Joka tapauksessa tämäkin osaltaan nyt sitten korostaa Vaasan SPR-kirppiksen asemaa ja merkittävyyttä, kun se ainoana alan yrityksenä keskittyy auttamiseen täysivaltaisesti ja kaikki tuotto niin ikään käytetään Punaisen Ristin kokonaisvaltaisen avustustoimen tukemiseen. Pidetään siis kukin osaltamme huolta tästä sosiaalisesti ja yhteiskunnallisesti hyvinkin tärkeästä kirppiksestämme, ja muun muassa muistetaan tarkasti, mitä avustuslaatikoihin jätetään ja nimenomaan miksi se sinne jätetään. Lähimmäisen rakkaus on kaunis ja vilpitön asia, ei siinä ole sijaa sikailuille, eikä varsinkaan avustustoiminnan kustannuksella. Ollaan siis tarkkana ja huolehditaan toisistamme avustuskierrätyksenkin puitteissa ja jätetään avustuskierrätykseen oikeasti vain ja ainoastaan hyvää tavaraa, oli se sitten mitä tavaraa tahansa. Jeps, ja onhan tämä meidän SPR-kirppis myymälä hyvin hoidettu ja siisti mesta. Tyylipuhdas paikka, jossa kannattaa käydä katsastamassa vaikka aivan säännöllisestikin, että mitä kaikkea kivaa ja tarpeellista sieltä saattaakaan löytyä ja löytyykin. Joo, ja nämä tuotteethan siellä ovat myös aika soppelin kukkaroystävällisiä, että ei kun meidän kirppikselle yhteishyvänkin vuoksi.